Joo, maanantai aamu, uusi viikko ja salille lompsi tai mitään tietoa, mitä treenataan. Meni jo alkuun myös 3 tuntia pelasin jätskäkin. Mä nukuin eli erittäin katkonaisesti alkulämmöksi. Täällä mennään. Joo. Jotain yläkoppaa, todennäköisesti selkää tai olkapäitä. Jos... Mennään kahtelemaan, mitä me saadaan. Niin. Joo. Joo, mullakin on. Itse asiassa mitä mä ehdin vetää tässä vielä ennen kuin lähtee takaisin, niin 10 treeniä, joo. Ei huono. Ei ole paljon. Eikä paha. Joo. Nyt toinen kaksosainen yhden käden souto, ekoksi vedetään vähän tuonne sivusuuntaan. Siitä tuo 10. 8. Sen jälkeen enemmän tuonne alas. Rauhoitetaan latseella. 1 lämmittelysarja mulla takana ja latsit ihan puolella. Tää on törkeästi latsi. Ei vielä, muy buena. 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stop. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Muy bien. El que te viene la agarra. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok. Buena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. All right, sitten tällainen vähän vastaavanlainen taas ekaksi. Kyynäpäät leveällä ylös. Vähän tuota yläselkää. Keski-ylät rapseja. Hyvin rupistelee. 7, 8, 9, 10. Vähän rauhallisemmin tää. 3, 14, 15, stop. Sitten pieni paussi ja sitten latseille alas. Vähän kumpaavamme. Joo, siitä niin vetoja. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ok, stop, stop. 1, 2, 3, 4, 5. Isimi vähän, isimi vähän. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ja 15, ok. Hyvä, mä oon taas latsit pumpissa. Joo, tupla ylätaljaa. Eikos suhteellisen leveällä otteella ja eteen. Itse asiassa alun perin piti vetää niskan taakse, mutta Tommilla toi ei oikein onnistu. Niin
ottaa eteen ja tosta vaihdetaan sitten vastaotteeseen. Tää latsit ihan toivossa. No, siitä jatkuu. Tänäkin yritetään vetää tuonne aika alas rintaan. Kutti ei ole tuonne niskavammainen, niin se voi vetää tuonne niskan taakse. Meikä ei kykene. Vanha ja väsynyt ukko. Siinä on Tommi Hiilarit. Joo. Suurin piirtein. Läskipaikku, kanan, kakkunatissi. Kyllä. Suhteellisen ehtaa tavaraa. Siellä on niin suurimmassa osassa meikäläisellä menevä kriisi. Joo. Toistaiseksi. Anemia iskee. Joo. Meitsi vaan lihoa. Tossa on nyt Tommin annos. Ja tossa on se riisi, mitä tällä on. Se on oikeesti tossa kaikki. Onko paljon vaan vähän? Ei helvetä. Kyllä mä saan jossain vaiheessa evästä, nyt mä en ole vähän niivittää. No. En mä valita. Se oli ainakin 3 grammaa. On enemmän. Niin saatana tylsää tuo kämpillä, että lähti jo etuajassa salille hengailemaan. Joo. Niin tässä on ilo. Kyllä. Sillä on kuitenkin käytännössä 12 tuntia treeniä niin kuin alkujen välissä. Mä kävin pihalla vielä tunnilla. Joo, se on ekstra aerobinen. Mä vaan nukuin. No. Meditoin. Eipä siinä. Olkapäitä. Cannonball delts. Cannonball shoulders. Cannonball shoulders ja... Watch came back ja monta on paisettu. Delt demolition. Decimation. Destruction. Salihengailussa on onnistuttu. Nyt ei ole enää kuin 1,5 tuntia aikaa treeni alkuun, eli voi ruveta vetää. Täällä on paikallista erittäin suosittua urheilujuomaa Aquariusta. Toiset joo, toiset ei. Joo, joo. Pitää nauttia kaloreista, kun saa olla läskisika. Tollasia ukkoja, jotka yrittää mennä lavalle, niin... Se vaan onneksi yrittää. Voi olla, että joutuu ongelmallinen laitoksen lavalle, ettei pääse kisalavalle. Tämä voisi pelata 14 vuotta. Millä lavalla ollaan? Joo, joo. Kalorit on hieno asia. Niin se, sanoisin se, tota, se pode. Pode, ei oo mitään väliä. Podehan sanoo, onko se jo siideri, niin, mutta dietilläkin, niin kalori on kalori. Joo, ei väliä, mistä ne ottaa. Joo. Kyllä se näkyy siinä kondiksessakin. Näkyykö se? Proof is in the pudding. Joo. Yeah, let's do it! Yeah! We're not crazy, no! Ei oo yhtään väsykelloa kohta 10 aloittaa iltapodi. 2 vuotta treenannut kaverini. Tsiikatkaa tätä nahkaa. Täällä on niinku no fat. Joo. Como se tiene la vida, verá. Estamos buscando esposa en Finlandia, así que chata de no traer a tu señora acá ahora. Suomi poika voi ottaa mallia, siinä on 2 vuotta podattu. Niin 2 vuotta treeniä, joo. Naseva kunto. Sitten boudailla. No traerla tuya. Deltsit. Supersarjalla yllätys. 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 2, 3, 14 y 15. Ok, 8, 9, 10, 11, 2, 3, 14. Ok. Lämmittely paskaa vasta Tommille. 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14 y 15. Olisiko nyt jo vähän painaa? Come on, Tommy. Una, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez, once, dos, tres, catorce y quince. Muy bien. Una, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez, once, doce, trece, catorce y quince. Ok, buena. Sitten on vähän heavy punnertelu. No pues. Muy fuerte. No. Sí. No, no. Una. Más. Y más. Una. Dos. Tres. Cuatro. Cinco. Seis. Siete. Come on, Tommy. Ocho. Nueve. Come on, Tommy. 10, one more, yeah. One more. Buena. Okay. Sitten takaisin. Kristian, mitä eli vaan? Sitten. Kaksi. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Kuusi. Seitsemän. Kahdeksan. 9, 10, 11, 12, come on, Tommy, 13, 14, y 15, muy bien, 16, 17, come on, 18, buena. Oh yeah. Tommy, aquí. Sitten takaisin. Pienellä pudotuksella. Déjale la de 5, no se las moscan. Jep. Okei. Okay. Ja femma. Jep. Si. Si. Te digo se las quita, ¿vale? Ja. Una. Come on, Tommy. Dos. Tres. Cuatro. Cinco. Fuera. Seis. Siete. Fuera. Ocho. Vamos, Tommy. Nueve. Diez. Once. Doce. Trece. Catorce. Quince. Diez. Diecisiete. Dieciocho. 19, 20, 21, 22, 23, 24, one more! Pieni setti. Muy bueno. Suht mehukas kautta hapokas setti, sellainen mehukatti. Tää on mehukatti. Joo. Una. Dos. Tres. Vaya el hombro, eh. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Ok. Sì, che tocca vi pare. Bre, preparandosi per una competizione. Una. Stiamo a girando le canne. Dos. Tres. Quattro. Sta gravando. Nueve. Famoso. Diez. Once. 12, muy famoso en su país. Sí, sí, sí. 14. Y 15, muy bien, Tommy. Ok, ok. Cuidado, ya. Juntalo. Sí. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11, come on. 12, come on. 13, 14 y 15, muy bien, ok. 3, 4, 5, 6, vamos, 7, 8, 9, 10, come on, come on. 11, 12, muy buena, ok. Era que está orgulloso. De una, entrenar, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez, once, doce, come on, trece. Ok, ok. Buena, buena, buena. Muy buena. Voy adelante. Ahí. Una. Arriba. Ylemmäs sinne. Ylemmäs sinne kädessä. Tres. Cuatro. Cinco. Come on. Seis. Siete. Ocho. Come on. Nueve. One more. Okay. Okay. Heavy. Nueve. One more. Come on. Come on. Yes. Otra. Tulee, tulee. Once. One more. Okay. Buena. Muy buena. 10, come on Tommy, 11, 12, come on, 13, vamos, 14, 15, 16, 17, 18, 19 y 20, muy buena, 21, 22, 23, 24, fuera, ok, ok. Una, dos, tres, cuatro, jatkuu. Cinco, seis, siete, ocho, nueve, onda. Olkapäivä suutu Smithissä, onha tuttu. Tres, catorce, y quince, ok. Tres, superina tuota. Cuatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 1 more, 15, ok, bueno, bueno. Kello ton verran, oli 12 yöllä ja tässä raahustetaan takaisin salilta vähän deltsejä. Joo, oli hyvä jumppa kyllä. Oli joo, silleen. Antoin siihen videolta välity, niin oli lopokas anyway kuitenkin. Niin just silleen. Ei me tosi näin kauan podattu, meillä meni paskan jaahumiseen tosta jumpan päälle. No joo. Jos meni 40 minuuttia tuohon skeidaan. Niin kun sulla on se puolen tunnin kardiokin siellä aina. Joo, mutta siinä meni muutenkin tuohon höpöhöpöön. Joo, mut 9 tunnin päästä olemme täällä takaisin. Aivan maa. Etureisitreenin merkeissä. Toimpi helvetti. Oh yeah.